monella asuntosijoittajalla, joka on valinnut strategiakseen sijoittaa kasvukeskusten uudiskohden asuntoihin, niin on ollut rankka loppuviikko varmaan, kun valtiovarainministeriön virkamiesten ja ministerin toimesta on esitetty ajatuksia, että taloyhtiölainan verosuunnitteluhyöty poistettaisiin sekä uudiskohteista että linjasaneerattavista kohteista. Ja näiden uudiskohteiden osalta tällähän on merkittävä verorasitusvaikutus. Monella voi olla huuli pyöreänä tai mieli maassa, kun huomaa, että tämmöisen verovaikutuksen myötä sieltä tililtä voi lähteä yhden sijoitusasunnon omistajana 100 tai 150 euroa joka kuukausi pois. Välillä tuntuu siltä, että ihan kohtuuttomia, idioottimaisia heittoja heitellään valtamedioissa ja päättäjien toimesta siitä, kuinka pahoja yksityiset vuokranantajat ja asuntosijoittajat onkaan. Toivottavasti asuntosijoittajat ja vuokranantajat pysyvät itse positiivisella mielellä ja lähtee katsomaan niitä asioita sieltä omista asiakkaistaan päin, omista vuokralaisistaan päin ja huomaa, että tuskinpa Suomesta kovin montaa vuokralaista löytyy, joka on omaa vuokranantajansa haukkunut ja moittinut siitä, että tämä on tarjonnut pakasta vedetyn uudiskohdeasunnon tälle vuokralaiselle vuokrakodiksi. Tällaisia mahdollisuuksia ei 10 vuotta sitten vuokramarkkinoilla ollut juuri tarjolla. Näitä asuntoja on rakennettu tuhansia tai kymmeniä tuhansia yksityisten vuokranantajien omarahoitusosuuksilla eli pääomilla, ja jokainen meistä, joka on ollut mukana tällaisia rakennuttamispäätöksiä mahdollistamassa ja nyt omistaa tällaisen tai tällaisia uudiskohteissa sijaitsevia vuokrakoteja, niin kannattaa muistaa, että siellä asuu niitä kiitollisia vuokralaisia ja jättää noiden päättäjien moitteet ja valtamediassa jaettavat ja sosiaalisessa mediassa jaettavat moitteet siitä, kuinka pahoja asioita yksityiset vuokranantajat onkaan tässä vuosikymmenen aikana tehnyt, kun tätä kautta on työllistynyt iso määrä rakentajia ja rakennusmateriaaliteollisuutta ja syntynyt paljon uusia vuokrakoteja. Eli kannattaa kaivaa niistä asioista ne positiiviset puolet ja edetä tällä positiivisella mielialalla kohti joululomia. Mä oon viimeisten kuukausien aikana yrittänyt löytää Ostan asuntoja -podcastiin vieraaksi nuoria yrittäjiä, asuntosijoittajia, ihan tavallisia ihmisiä, jotka tulisi kertomaan tarinaansa ja innostamaan, että nuorilla olisi esikuvia ja inspiroivia vieraita Ostan asuntoja -podcastin kautta, kun Suomessa asiat on kuitenkin hyvin niin pitkään kuin täällä on mahdollisuudet olemassa ja tällä meidän nuorisojengillä olisi sitä virtaa lähteä yrittämään ja asuntosijoittamaan ja toimimaan vuokranantajina ja remontoimaan asuntoja. Tämän kerran vieras on yksi parhaita esimerkkejä siitä, mitä Suomi positiivisesti katsottuna voi tarjota. Flatco on palvelu, jonka avulla hoidat toistuvat vuokranantajan rutiinit joustavasti ja tehokkaasti. Tänään Ostan asuntoja -podcastissa. Siitä on tullut enemmän rahaa asumistuen ja opintotuen kanssa, niin silloin myös 17-vuotiaana niin pääsin muuttamaan jo ensimmäisen vuokra-asuntoon. Oikeastaan silloin, kun asui omassa vuokra-asunnossa, niin silloin jo miettiin, että jos olisin samaa kuin vuokraantaja, niin saisin aina kuukausittain lisää tuloa. Ja rahaa kun on sieltä tullut ihan tasaisesti tähän asti, niin on ollut myös hyvää, että näin on päättänyt, että jostain on aloitettavaa.
Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Kai. Julkisesta myynnistä on yhä vaikeampi löytää tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Sijoitusasunnot.comilla on tähän ratkaisu. He ostavat kokonaisia kerrostaloja ja jalostavat niistä sijoittajalle optimaalisia asuntoja. Tukkualennusten ja kustannustehokkaiden toimintamallien avulla he voivat tarjota asuntoja alle markkinahinnan. Asunnot myydään sijoittajalistan kautta ilman välittäjiä ja muita välikäsiä. Mikäli etsit kassavirtapositiivista sijoitusasuntoa, käy liittymässä sijoitusasunnot.comin sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com. Kun aikoinaan linkkaudumme tämän kerran vieraan kanssa, jäin heti miettimään, että mikähän tarina mahtaa olla tämän vieraan eksoottisen nimen takana. Muutama viikko sitten sain suosittelua, että tässä voisi olla mielenkiintoinen vieras ja taas erilainen tarina Ostan asuntoja -podcastin jo runsaiden tarinoiden joukkoon. Tervetuloa vieraaksi, Tea Nguyen. Kiitos Harri kutsusta ja on kunnia päästä podcastiin vieraaksi. Olen siis tosiaan Tea Nguyen, 29-vuotias ja tällä hetkellä töissä finanssialalla, 5-vuotiaan pojan äiti. Olen siis kotoisin Vietnamista ja Suomessa on ehtinyt asua 14 vuotta. Tätä nimeä tosiaan harjoiteltiin, mutta ei harjoiteltu tarpeeksi. Että ihan hyvin meni. Lausuminen vaan takkusi ja tökkis. Mutta etunimi tuli oikein lausuttua. Kyllä. Tosiaan sun aksentista kuulee, että et ole ihan syntyperäinen suomalainen ja kerroit, että aikajänteen eli suurin piirtein teininä oot muuttanut Suomeen, niin palataanko vähän taaksepäin ja kerrotko vähän tarinaa? Joo, kyllä. Tulin Suomeen perheeni kanssa ja aloitin opiskelut Suomessa. Ensimmäinen vuosi meni suomen kielen opiskeluun. Sitten aloitin peruskoulun 7. luokasta lähtien ja peruskoulun jälkeen suoritin lukion opinnot, valmistui ylioppilaaksi ja siirryi ammattikorkeakouluun opiskelemaan. Minusta piti tulla ensin insinööri, mutta pian tunsin, että ala ei ollut minun oma juttuni, niin siirryi sitten liiketalouteen opiskelemaan. Siellä viihdyin ja valmistui hyvin ajoissa tradenomiksi ja on päässyt myös opiskelun aikana oman alan töihin ja tällä hetkellä rahoituksen parissa työskentelen finanssialalla. Kun sä tulit Suomeen silloin teininä, niin osasitko sä puhua suomea? En sanakaan osannut suomea, että ensimmäistä kertaa kun kuulin suomen kieltä Vietnamin suurlähetystössä, niin kuvittelee, että miksi tämä kuulostaa kuin japanin kieltä. Joo, mutta sitten pikkuhiljaa, kun täällä on asuttu ja on keskusteltu ja opiskeltu, niin koko ajan tulee tutummaksi kieli ja kulttuuri. Minkälainen kulttuurisokki se oli tulla teininä Suomeen? Se oli kyllä aika iso shokki. Vietnamissa minulla oli paljon ystäviä ja kavereita ja aina koulun jälkeen niin käydään pyöräretkellä ympäri kaupunkia ja näin. Mutta sitten tosiaan täällä yhtäkkiä ei ole enää kavereita ympärillä ja koulun jälkeen niin suoraan kotiin tekemään läksyjä ja eikä ymmärtänyt mitään TV:stä tulee, niin oli aika lailla eristyksessä. Mutta heti kun on alkanut ymmärtämään
suomen kieltä, niin on tullut lisää kavereita ja vapaa-ajalla meni kielen opiskeluun ja TVn katselu oli myös yksi suuri apuväline siihen, että kielen oppiminen kehittyy. Oliko sulla silloin vietnamilaisia kavereita Suomessa? Lähditkö sä niitä hakemaan ja löysitkö? No päädyin vähän hakemaan netissä ja sitten leusin muutamaa ja ollaan vieläkin hyviä kavereita keskenään. Että. Ja myös muita, yksi paras ystävä edelleenkin ja muita kavereitakin on tässä koko tämän Suomessa asumisen aikana niin on tullut. Mitäs suomalaisten kavereiden löytäminen? Tuliko niitä kielen oppimisen myötä koulussa vapaa-ajalla? Joo, tuli. Luokkakavereita ja kurssikavereita ja olen luonteeltani sellainen sosiaalinen, niin aina on löytynyt kavereita. Ja sitten eri työpaikoissa, kun on ollut, niin myös päässyt ystävystymään suomalaisten ystävien ja kavereiden kanssa. Miten työn tekemisen suhteen, oletko sä huomannut jotain eroja suomalaisen ja vietnamilaisen kulttuurien välillä? Kyllä huomaan sen, että meissä on se yhteinen luonnon piirre, että työ merkitsee paljon ja tiedetään, että kova työnteko palkitsee. Itse vietnamilaisena ja sen verran aikaa, kun on asunut Vietnamissa teini-ikään asti, niin kyllä huomasin, että siellä tehdään todella kovasti töitä. Mitään etuuksia siellä ei ole samalla tavalla kuin Suomessa, että ollaan täysin omavarainen ja rahaa, ansio tulee työnteosta. Suomessa, mitä olen saanut kokea, niin suomalaiset myös tekevät todella kovasti töitä ja ovat hyvin ahkeria. Jossain tapauksissa ehkä myös nämä tämmöiset edut niin on saattanut hidastaa työntekoa tai töihin hakeutumista jossain piirissä, mutta kyllä ihan yleisesti niin olen hyvin ylpeä vietnamilaisista ja myös suomalaisista. Huomasitko sä koulussa tällaisen opiskelukulttuurin tai työntekemiskulttuurin välisiä eroja, että kun sä Vietnamissa ehdit käydä koulua, niin tehtiinkö siellä kouluissa enemmän töitä, opiskeltiin enemmän, tehtiin läksyjä enemmän? Miten se kuvio erosi, kun sä siirryit Suomessa käymään koulua? Kyllä juuri näin, että hyvin iso ero on juuri tässä koulukäynnissä, että siellä lapset tekevät hyvin paljon töitä ja koulun jälkeen niin siirrytään heti muihin tukiopintoihin, että tai sitten tämmöisiin opintokurssikerhoihin. Pienet lapset ovat niin kuin myös ihan aamusta iltaan jopa koulussa ja eri tämmöisissä kursseissa. Painotetaan erityisesti matematiikkaan, fysiikkaan, äidinkieleen ja vieraskieleen. Suomessa on taas hyvin erilaista opiskella ja opetusmalli on siihen verrattuna kevyempää, että koulun jälkeen niin on oikeasti aikaa lukea läksyihin, tehdä läksyjä ja sitten jää vielä aikaa esim. Harjoituksiin, harrastuksiin kanssa ja siinä on se suuri ero. No mitäs Suomessa, kun sä opit kielen ja kävit koulua ja lukion ja jatkoit siitä opiskelemaan, niin koska sä Suomessa aloit tekemään töitä? Suomessa aloit tekemään töitä oikeastaan aika varhain, että ensimmäisenä kesänä, kun olin Suomessa, niin haluaisin jo tehdä jotain töitä. Silloin hakeuduin mainosten jakajaksi, eli kiersin
asuinkortteleita ja jaoin mainoksia. Siitä on saanut vähän taskurahaa. Sitten kun täytin 17-vuotias, niin pääsin Prismaan töihin. Tein siellä varastotöitä ja kassatöitä ja hyllyjen täyttämistä. Että siitä on tullut enemmän rahaa asumistuen ja opintotuen kanssa, niin silloin myös 17-vuotiaana niin pääsin muuttamaan jo ensimmäisen vuokra-asuntoon. Ja sitten Prisman jälkeen niin pääsin työharjoitteluun vakuutusyhtiöön. Sitten siirryin vyyntiassistentiksi rahastoyhtiöön ja sitten pääsin oman alan töihin päivittäisissä palveluissa ja sieltä vuoden sen jälkeen niin siirryin nykyiseen työtehtävään rahoitukseen. Kiinnostaako sinua tarjota huolettomia uusia vuokrakoteja Suomen kasvukeskuksissa? PEAB on pohjoismainen yhteiskuntarakentaja, joka suunnittelee ja rakentaa tutkitusti parhaan asiakastyytyväisyyden uusia koteja. Asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla, ne suunnitellaan toimiviksi ja rakennetaan kunnolla täyttämään sijoitusasunnon omistajien tärkeimmät kriteerit. Huolettomuutta voi halutessaan lisätä ulkoistamalla vuokrauksen luotettavalla yhteistyökumppanille. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peabkoti.fi/avainasiakas. Mites kun sä vertailet nyt sitten vielä sitä aikaa, kun kävit jatkuvasti töissä opiskelun yhteydessä, niin kuinka paljon sä laskit silloin sitä, että kun saa töistä palkkaa, niin paljonko siitä tippuu sitten erilaiset opintotuet? Joo, eli silloin kun pääsin Prismaan töihin, niin tein oikeastaan vain pari iltavuoroa viikossa ja sitten myös viikonlopputyöt. Asumistuesta ja opintotuesta tuli noin suunnilleen 600 euroa kuussa ja sitten palkaa myös sen verran. Niin siellä oli 17-vuotiaana ja oli niin kovasti halunnut isenäistyä, niin muutin heti muutaman kuukauden jälkeen, kun on ollut töissä, niin omaan vuokra-asuntoon. Niin puolet tuloista meni vuokramaksuun, että oli vähän semmoinen kevyempi ote talouden hallinnassa. Kyllä se pikkuhiljaa kehittyy ja oppii. Eli oliko sulla silloin vielä semmoinen, että sä kävit töissä tienataksesi enemmän rahaa, jotta sä voit kuluttaa enemmän, että sulla on enemmän taskurahaa tai käyttörahaa? No oikeastaan en silloin, enkä vieläkään ole mikään suuri kuluttaja. Eli rahalla, mitä on saanut kuukaudessa palkasta ja tuista, niin maksoi vuokraa ja sitten laitoi säästöön. En ole käynyt lähes koskaan baarissa enkä missään muualla, että ihan silloin tällöin vaan ehkä palkitsin itseäni jollain kivalla kirjalla tai jollain kivalla vaatella, mutta en silleen säännöllisesti, että suurimmat rahat, mitä on jäänyt, niin meni säästöön suoraan. Missä vaiheessa sitten säästöjen sijoittaminen alkoi tulemaan sun ajatuksiin? No säästäminen alkoi siitä, kun aloin tekemään töitä, jotta saisin muuttorahaa ensimmäisen vuokra-asuntoon. Olin hyvin ylpeä siitä, että sai ensimmäisen 3000 euron kasaan, jotta voisin muuttaa vuokralle, maksoi itse vuokravakuuden ja ensimmäisen kuukauden vuokraan heti saman tien. Ja sitten vielä jäi rahaa sisustuksiin ja muihin, että muisti edelleenkin semmoinen ylpeyden hetki. Siitä se alkoi ja kuten kerroikin, että aina mitä on jäänyt rahaa, niin meni suoraan säästöön. Niin siitä on pikkuhiljaa kertynyt potti.
ammattikorkeakoulussa, kun sai vähän tutustua sijoitustoimintaan sijoituskurssin kautta, niin aloin miettiä, että miten voisit vielä saada passiivista tuloa. Eli sitten sen jälkeen ryhdyin sijoittamaan ensin osakkeisiin, erilaisiin rahastoihin ja sitten myöhemmin niin tuli tämä asuntosijoittaminen, kun on kertynyt riittävästi omaa pääomaa. Ostan asuntoja, pikakierros. Ennen kuin lähdetään puhumaan asuntosijoittamisesta enemmän, niin käydäänkö pikakierroksella? Joo. 5 sanaparia, joista pitäisi nopeasti valita se, kumpi omaan asuntosijoitusajatteluun paremmin soveltuu. Kassavirta vai arvon nousu? Kassavirta. Myynti vai uudelleenrahoitus? Uudelleenrahoitus, mutta myös molempia. Muuttuva vai kiinteä korko? Muuttuva. Velkavipu, 40 vai 70? 70. Vuokravälittäjä vai itsevuokraus? Itsevuokraus. Sijoitusasunnot.comin sähköpostilistan kautta saat myös ladattua laskurit, asiakirjapohjat ja muita asuntosijoittamisen työkaluja käyttöösi maksutta, sekä saat uudet työkalut ja blogikirjoitukset automaattisesti. Liity sähköpostilistalle osoitteessa sijoitusasunnot.com. Kerrotko vähän taustaa sille, että kun olit ensin säästänyt ja sitten innostunut sijoittamisesta, sijoitit osakkeisiin ja rahastoihin, niin millä tavalla asuntosijoittaminen sitten tuli sun ajatuksi? Joo, eli sai pojani silloin, kun oli vielä opinnot kesken ammattikorkeakoulussa. Ja silloin aloin miettiä, että miten voisin saada vakaammin lisää tuloa. Osakkeissa ja rahastoissa on, siellähän on tapana, että päivien kurssit heilahtelee ja sahailee siellä markkinoissa, niin haluaisit kovasti keksiä keinoa, että jos saisi kuukausittaista tasaista lisää tuloa. Oikeastaan silloin, kun asui omassa vuokra-asunnossa, niin silloin jo miettiin, että jos olisin sama kuin vuokraantaja, niin saisin aina kuukausittain lisää tuloa tästä vuokralaisen maksamasta vuokrasta. Ja se on ollut siitä asti mielessä. Säästöä ei kuitenkaan ole vielä kertynyt, enkä vielä silloin perehtynyt asiaan ja oli aina semmoinen ennakkoluulo hakea lainaa. Olin silloin sitä mieltä, että kaikki lainat oli pahasta, niin en uskaltanut ottaa mitään lainaa. Ja sitten 2018, kun jäi yksinhuoltajaksi, niin silloin päätin, että nyt oikeasti täytyy tehdä asialle jotain. Ja sitten päätin nostaa opintolainaa ja säästöjen kanssa, niin vuoden sen jälkeen niin myi osakkeet, sai siitä myös jonkin verran tuottosäästöt ja opintolainan kanssa, niin lähdin ostamaan ensimmäisen sijoitusasunnon lokakuussa 2019. Eli on just tullut täyteen vuosi asuntosijoittajana tässä. Minkälainen oli tämä sun ensimmäinen sijoitusasunto? Joo, ensimmäinen sijoituskohde oli Vantaalla sijaitseva melko uudehko kohde. Ja oli minulla hyvä tuuri, kun keskustelin ystäväni kanssa. Ja sitten hän sanoi, että hänellä on hyvä välittäjä tässä. Että hän just kuuli, että hän välittäjällä on tulossa uudehko yksiö myyntiin, niin haluaisinko jutella tämän välittäjän kanssa. Niin sanoi, että joo, mikä ettei, että voi olla todella hyvä tilaisuus päästä juttelemaan alan ammattilaisen kanssa. Pääsin juttelemaan välittäjän kanssa, käytiin katsomassa asuntoa, oli hyvin siisti, kompakti yksiö Vantaalla.
ja kuulin, että vuokralainen on myös sääntillisesti maksanut vuokrat ja on töissä lähellä siellä, niin tutustui taloyhtiön papereihin, isännöitsijätodistukseen ja tein myös alustavat laskelmat, että kuinka paljon jäisi rahaa kulujen jälkeen kuukaudessa, niin päätin ostaa tämän sijoitusasunnon. Ja tähän asti niin hän on vuokralainen on aina maksanut säännöllisesti vuokrat ja jopa etuajassa ja meillä on hyvä kommunikointiväli, että jos pari kertaa kun hänellä tuli sellainen tilanne, että palkkaa tuli myöhässä, niin hän ilmoitti heti asiasta ja sanoi, että joo, että maksaa sitten kun raha tulee, että ei mitään hätää. Oliko tämä sellainen niin uusi asunto, että oliko siinä taloyhtiölainaa mukana vai pitikö sun hakea pankista henkilökohtaisesti tulohankkimislainaa, että pääsit kaupat tekemään? Tämä oli oikeastaan aika uusi kohde silloin ostohetkellä, niin pääsin ostamaan myyntihinnalla. Eli siihen ei tarvittu pankki mukaan, vaan omalla rahoituksella niin on päässyt sitten omistamaan tämän asunnon. Eli sä olit sen oma rahoitusosuuden pystynyt kokoamaan? Kyllä, tässä ensimmäisessä asunnossa niin näin on käynyt. Se koostui työntekemisellä kertyneistä säästöistä, niiden sijoittamisesta ja niiden sijoitusten myymisestä. Ja oliko vielä sillä tavalla, että sä olit opintolainaa saanut ja et ollut sitä vielä nostanut, eli opintolainakin muodosti osan sitä omarahoitusosuutta? Kyllä. Eli koko opintolainamäärä, mitä olin saanut, niin laitoi koko pottiin tähän. Aina joskus saa lukea, että opiskelijat käyttää tätä opintolainaa sillä tavalla, että sijoittaa sen, niin oliko tällaisesta ajatuksesta puhetta siellä opiskelujen aikana opiskelukavereiden kanssa? No aika vähän on tullut puhetta, että no, opiskelijoiden elämä on hyvin niukasta, että lähes rahalla mitä on saatu, niin meni asumiseen ja elämään rahoittamiseen, niin voi olla mielestäni voi olla melko vähäistä, että rahalla on laitettu sijoittamiseen, mutta ei ole kuitenkaan mitenkään poikkeus, että näin on toimittu. Ja mielestäni, jos käy töissä, saa palkkaa, niin kannattaa sitten myös niin kuin hyödyntää muitakin rahavirtaa, että esimerkiksi opintolainaa, jos ei käytä mihinkään kuluttamiseen, niin on mielestäni fiksumpaa laittaa sijoitukseen, että sen kautta voi saada hyviä tuottoja. Sä kerroit, että sulla oli korvien välissä jossain vaiheessa semmoinen ajatus, että kaikki velka on pahasta. Minkälaisen prosessin kautta sä muutit? Miten se ajattelu muuttui sillä tavalla, että sä lähdit ostamaan sijoitusasuntoa, jossa oli sekä taloyhtiölainaa että käytit sitten vielä opintolainaa siihen omarahoitusosuuteen? No oikeastaan silloin ostohetkellä niin ei ole vielä niin paljon tietoa kertynyt asuntosijoittamisesta. Ehkä enemmän se motiivi, mistä lähdin asuntoa ostamaan, oli se, että nyt on pakko saada lisää tienestiin. Joko sijoittamisen kautta tai sitten asuntosijoittamisen kautta. Osakkeiden kautta niin ei ollut mielestäni silloin hyvä vaihtoehto, koska markkinat nousee ja laskee ja jossain välissä hyvin syvästikin laski, niin päätin sitten laittaa kaikki se asuntosijoittamiseen. Ja rahaa kun on sieltä tullut ihan tasaisesti tähän asti, niin on ollut myös hyvää, että näin on päättänyt, että jostain on aloitettavaa. Sä sanoit, että kun sä sitä ensimmäistä kohdetta mietit, niin tutustuit taloyhtiöpapereihin, niin
sulla kyllä sitten joku käsitys oli siitä, että mitä se asuntosijoittaminen on, niin kuinka paljon sä olit opiskellut asuntosijoittamista ennen kuin sä lähdit tekemään sitä ensimmäistä sijoitusasunnon hankintaa? Ennen kuin lähdin ostamaan ensimmäisen kohteen, niin olen kyllä itse opiskellut asiaa, kuuntelin podcasteja, ostanasuntoja podcasteja ja luin blogeja. Ja sitten etsin lisää tietoja netistä. Et siitä on muodostunut jonkin verran käsityksiä, että mistä lähtee liikkeelle ja mitä asioita kannattaa miettiä ja mitä asiakirjoja pitää lukea ja tutustua ennen ostoani. Kuinka paljon jännitti tehdä se kauppa? No jännitti. Todella paljon. Ensimmäinen kauppa elämässä ja vielä annettavaksi toiselle henkilölle käyttää sen, niin se jännitti todella paljon. Edelleenkin jännittää, että kun piti tehdä päätöstä, niin ainahan se jännittää. Joo, mutta kaikki jännitykset on hyvästä. Ja ainoastaan avainasiakkaana saat tiedot Peapin asuntosijoittajille suunnatuista erikoistarjouksista. Liittyminen käy helposti osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Kun sen ensimmäisen sijoitusasunnon osto oli käsillä, niin ajattelitko, että sen asunnon ostaminen vuokralaisineen, että se on jotenkin riskisempää vai tuntuko, että se oli positiivista, että siinä oli vuokralainen valmiina niin, että tiesit, että saat ensimmäisestä kuukaudesta alkaen vuokratuloa? Joo, se oli sillä hetkellä itselläni helpompi vaihtoehto, että ostin valmiiksi vuokratun asunnon. Vuokrasopimuksesta en tarvinnut huolehtia, kun se siirtyi suoraan minulle ja tilisiirrot siirtyi myös minulle suoraan. Enkä tarvinnut käyttää aikaa vuokralaisen hankintaan, niin se oli sinänsä helppoa. Pääsitkö tässä tapauksessa tapaamaan sitä vuokralaista ennen kuin teit kaupat vai oliko se vasta kaupan teon jälkeen? Vuokralaista en päässyt tapaamaan ennen kauppaa. Ja yhteydet pidettiin vasta sen jälkeen, kun on kaupa tehty ja hänelle tuli sellainen tilanne, että palkanmaksaja maksoi palkka myöhässä, mutta ei muuten ollut, että hyvin sääntillistä on maksettu vuokraa, niin siitä on rakentunut luottamus oman vuokralaiseen. Silloin kun pääsin katsomaan asuntoa ennen kauppaa, niin asunto on hyvin siististi pidetty ja tavarat on siististi paikoillaan, niin se myös antoi minulle sellaisen kuvan vuokralaisesta, vaikka en häntä fyysisesti nähnytkään. Eli joissain tapauksissa vuokralaisineen sijoitusasunnon ostaminen, varsinkin jos sitä asuntoa pääsee katsomaan, miten asunto on hoidettu ja kuinka siistiä siellä on, niin joo. Jos sen lisäksi vielä pystyy vakuuttumaan, että vuokrat on hoidettu sovitusti vuokrasopimuksen mukaisesti, niin sillä tavalla joskus vuokralaisineen ostamalla niin voi sitä riskiä pienentää. Kyllä, että olen saanut heti vuokraa. Maksu ja vuokravaku siirtyi edelliseltä omistajalta suoraan sovitustiin. Kaikki on mennyt tähän asti tosi hyvin tässä ensimmäisessä kohteessa. Ja sanoit, että parikin kertaa, että sulla oli sellainen tarve saada sitä säännöllistä kuukausittaista tuloa sen sijaan, että osakekurssit heilu ja osingot heilu ja vähän ahdisti, niin onko sulla tässä kohteessa niin sanotusti positiivinen kassavirta vai onko vielä enemmän, että jonain päivänä siitä alkaa tulemaan kassavirtaa? Joo, että on positiivista kassavirtaa ja ennen kuin päätin tekemään kauppaa, niin laskin myös, että kuinka paljon vuokratulosta jää sen jälkeen, kun rahoitusvastikkeet alkaa jyllää.
Eli silloinkin, kun aletaan maksaa rahoitusvastikkeet, niin jää edelleenkin positiiviseksi kassavirtaa. Ja sen lisäksi on vuosittaista korotusta vuokranmaksuun. Jos sitä haluaa hyödyntää, niin sekin antaa lisää pottia tähän. Ostin asunnon tuossa viime vuoden lokakuussa ja sopimuksen mukaan niin on vuosittainen vuokrakorotus. Ja vuosivaihteen jälkeen niin päätin olla korottamatta vuokraa. Eli mennään sillä samalla vuokralla, mitä vuokralainen on aina maksanut tässä ensimmäisen omistusvuoteni aikana. Niin ei ihan sähkähdä vuokralaista, että kun on omistaja vaihtuu, niin vuokraakin nousee. Onko korona vaikuttanut jollain tavalla siihen, että päätit olla vuokraa korottamatta? Korona ei ollut vaikutusta, koska Suomessa korona alkoi joskus keväällä helmikuussa, niin vuoden vaihteessa ei ollut vielä merkkiä koronasta, niin se ei ollut vaikutus tähän, että oli ihan puhtaasti minun oma päätös, että saan ihan tästä riittävästi lisää tuloa, niin tässä ensimmäisen omistusvuoden aikana niin en korota vuokraa. Et sillä lailla myös yritän rakentaa suhde vuokralaiseen. Mites sitten, kuinka nopeasti vai oliko sulla jo ensimmäistä sijoitusasuntoa ostaessa selvillä, että haluat ostaa toisenkin sijoitusasunnon? Mites se kuvio on edennyt? Joo, ensimmäisen kun on päässyt ostamaan, niin se halu ja nälkä vaan kasvaa. Niin lähdin katsomaan toista kohdetta. Ja löysin semmoisen hyvin mielenkiintoisen kohteen Espoon liikennesolmun kohdalla. Eli siellä liikkuu paljon ihmisiä ja on korkeakouluja ja työpaikoja paljon ympärillä. Niin päädyin tekemään sopimuksen tämän toisen kohteen kanssa. Tässä on käytetty myös omaa säästöä, mitä on niin kuin lisää säästetty, ja pankkilainaa mukaan. Onko tämä uudiskohde vai pitikö tähän hakea oma tulohankkimislaina? Joo, tämä ei ole sinänsä ihan uudiskohdetta, vaan siellä on vähän aikaa asuttu. Ja omaa rahoituksella ja pankkilainana, niin on myös päässyt tähän toiseen kohteeseen kiinni. Onko sekin asunto ostettu vuokralaisineen vai oliko se tyhjänä, kun sen ostit? Tässä on ostettu tyhjänä, kun tehtiin kauppaa, että siellä ei ollut vuokralaista valmiina. Ja sitten tutun kautta niin sai siihen vuokralaisen. Niin. Okei. Okay. Mitäs sen toisen sijoitusasunnon rahoitusneuvottelut tai rahoitusjärjesty? Oliko vaikeaa vai helppoa? No tässä niin on kyllä laskelmia käyty paljon läpi, niin maksukyky riitti ja on saanut pankin mukaan. Ja sitten oma rahoitus, kun on valmiina säästettynä, niin on päässyt tähän kiinni. Et sinänsä se myös meni ihan nopsasti tämä kauppaan. Ootko huomannut, että sun sukunimen lausumisen vaikeuden lisäksi niin olisi tullut jotain muuta vaikeutta sen suhteen, että et ole alkuperäinen suomalainen? Vai onko siitä ollut hyötyä? No kyllä, on itsellä semmoisia ennakkoluuloja, että miten kantasuomalaiset suhtautuu, kun esimerkiksi vuokrailmoituksessa ja sopimuksessa lukee vieras maan nimen siellä, niin on ollut itselläkin ennakkoluuloja, mutta oikeastaan niin se ei haitanut. Että. Onko siitä ollut jotain hyötyä? En nyt osaa sanoa, että oliko hyötyä, mutta en ainakaan nähnyt vielä mitään haittaakaan tässä. Että on aina päässyt niin työelämässä kuin tässä vuokraustoiminnassa hyvin,
hyvin eteenpäin ja on pärjäänyt, niin en uskoisi, että olisi mitään haittaa. No sä tuossa pikakierroksella siihen kysymykseen, että myynti vai uudelleenrahoitus, niin vastasit, että uudelleenrahoitus, mutta myöskin myynti. Niin mitä se tarkoittaa? Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.